Kuunnelkaas pojat tätä. Ei saatana. Vittu, miten se tuon teki? Mistä nää rommat kuuluu? Mulla on mopo. Vittu, että sulla paukkuu pakaan. Vittu, että pojalla paukkuu. Hei niin, mulle tuo mopo. Mopo! Mulla on mopo! On hieno. Mopo! No näällä. Mulla on mopo! No. Päivällä ajelen pitkin kuja, illalla katselen muiden kuvia. Ei vois vähempää kiinnostaa, kun tytänne perässä ilostaa. Anna startaten! Mulla on mopo. Sulla on mopo, mutta mummulla on pyörä. Mulla on mopo. Sulla on mopo, mutta mummulla on edelleen pyörä. Mullahan mopossa vauhtiviivat, laitan käymään illalla hiivat. Mopossa on tietotankki, sillä mä ajelen spermapankkiin. Illalla ajelema grillille ja sieltä tilaan nakkisämpylän. Tarkalla silmällä mopoani tutkin, mistä mahtaa löytyä kytkin. Mopolla päristelen kyttiä pakkoon, vaikka ne enkä sun persen fakko. Poliisit männee kohta lakkoon, koska ne joutuu mua aina kattoon. Kyllä se käy nätisti tuo. Kyllä, tässä on kyllä tyyliä. Mulla on mopo, mutta mummun pyörä myytiin. Vittu, että poika jaksa kaasutella vaan ruoska. Ei tää mikään ruoska oo, tää on Tunturi Tiger. Hä? Tunturi Tiger! Mie mulle tuossa Tunturi Tiger! Tää Tunturi Tiger ei oo Mythöven. Not sell. Fuck you, man! Siis tää on todellakin toimiva biisi, ei niinku. Todellakin.